sillä brennerettiin. Ja mä tulin jotenkin noin 2 tyyppien kanssa pelaamaan. Joku Foltyn ja joku Topsu. Yksi on varmaan suomalainen, en tiedä toista. Mutta mä alan varastamaan yhdeltä ihan varmasti. Siltä Topsulta. On vielä yksi räppi. Ui, mikä tää on? Oota ihan kohta sen pasavautuun tämä varastus. Tartaruga cisterna. Mä lähden varastamaan. Lucky Block. Se osti Lucky Blockin. Joku siellä. Ota. Mun pitää olla nyt valmiina. Mä en varmasti tämän. Tractoro dinosauro. Lähden menemään. No vitsi, se toinen löi mua. Mä lähden. Tractoro dinosauro. Mä varasin sen. Mä lähden varastamaan tuolta ihan ylhäältä. Brainerotin ihan. Oh. Ei mulla ei oo tilaa. No ei. Mitä on craft machineissa? Las cappuccinos? Mä alan amarelle. En mä voi sitä tehdä, kun sulla ei tilaa. Ok, mun pitää olla valmiina. Koska jos ne varastaa sitten loppuu. Varmaan loppuu. Hei, tuli jotain uutta masiiniin. Vitsi, on vieläkin se. Nubini Pizzanini. Kuka se nosti? Täällä on Matteo. Mä voisin sen yrittää varastaa. Mutta en mä tiedä, että haluanko mä. Onks täällä jotain? Tulo Alessio. Mä voin tehdä beluga. Belula. Ei, jalkaa varastamaan.
Oh no. Ei. Mulla lagaa. Ei, multa varastettiin. Vitsi, se traktori oli hyvä. Ei, sä lisää mun kavereihin. Sä lisää mut kavereihin. Job, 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 sahur. Ei. Ei vitsi, se läppäs. Joku... Ei se tappi käppää mun paserille. Käppää. Käppää. La vacca Saturno, Saturnita. Ei se alkaa lyömään. Se tietää, että mä oon täällä. Vitsi. La vacca Saturno, Saturnita. Vitsi, se laittoi kiinni. Mutta miten se lisäisi sinut kavereihin? Ei, mun pitää risettaa. Trippi troppi. Vitsi, se tyyppi osti trippitro. Se varmaan ei Bambini crostini. Kuka osti bambini crostini? Bambini crostini. Mä taistelen sen kanssa. Vitsi, mun laitti. Mun pitää sellaisen bambini crostini, joka mä ostin. Tortellino tra la dragon fruttini. Mä löin sitä tyyppiä. Tralalelo tralala. Joku osti tralero. Tuon tralero. Vitsi. Neteo. Vitsi se löi. Miten se tuli? Tralalelo tralala. Tuon tralero tuli.
tralalelo tralala. Ok, mä ihan ekan sitten otan tämän. Los tralaleritos. Mä leftasin, ei se saa jo. Heippa!